Hyvää huomenta, vittunapinat. Kello on 7.31. Arvatkaa, onko meitsi nukkumassa? Meinaa muuta, mulla on niin kuin muuttolaatikoita täällä vaan lattialla ja... Siis kelatkaa, että ulkona on miinus 25. Mitä vittuu? Siis kelatkaa, että jos on niin kuin plus 20 kesällä, niin toi on 40 astetta kylmempi. Ei oo mitään järkeä taas näissä Jusun jutuissa. Se on se, kun valvoo koko yön, pärisee. Semmoinen läppäjuttu, mä en muista yhtään miltä se kämppä näyttää. Tänään me nähdään se joskus. Te tiedätte, että homma on kussu. Sitten kun aurinko alkaa nousee, voi... Siis tää lintu on suorastaan hämmentynyt, että tässä on yhtäkkiä niinku kaappi auki. Et mikä juttu, että se on aina ennen ollut kiinni, niin miksi se on nyt auki? Ne on ihan kehitysvammaisia eläimiä ihan oikeesti. Nyt on paku, siellä on jo sänky ja sitten vielä kaikki muut tavarat. Oh, pene ja Niumi. Heissä hopsa. Hyvin vetää. Mietin, että miksi tähän ei tule valoa, mutta eihän sulla ole lamppu. Anteeksi, älä tuu mun kotiin. Anteeksi, kun häiritsen. Mutta voiko tulla kylään? Joo, saa tulla. Tää on ihan tilava. Kiitos, kiitos, tässä. Tänne Jusu sitten piilottaa aina kaikki sen naiset. Tähän näin kasvi kasvaa. Niin no siis joo, elikkä tohon vesiviljelmään. Suurta edistystä on tapahtunut. Me ollaan saatu tietokone kii, me ollaan saatu sänky kii. No, oho! Selvää. Nyt voitte kommenteissa kirjoittaa, kuinka kateellisia ootte. Ei mulla muuta. Tässä on tää siisti ovi. Tossa on minijääkaappi, jonka Wasabi hakee pian. Ja täällä on kaappi, mihin meitsi kidnappaa sitten noita lapsia. Meillä on vessa, missä on paljon vessapaperia. Kattokaa, miten paljon siellä on vessapaperia. Tuollakin on vessapaperia. Ja siinäkin on vessapaperia. On meinaa vaan vessapaperia. Tämmönen täällä näin. Watch wow. Totta kai pitää olla mokkamasteri ja tiskikone. Tiskikone on best. Se on 5/5 keksintä. Mun mikro ei mahdu tohon mikrokoloon. Se on liian iso mikrokoloon. Tää on aika surullista. Miten voi olla mikro liian iso mikrokoloon? Siellä on linnut. Tähän se play-buttoni sitten tulee. Eli tilaa se kanava. Joo, siinä on sänky. Pitäis tosiaan ehkä noita lamppuja ostaa. Sit mä kelasin, että vois ostaa kans sohvan. Sit täällä kaikuu kanssa niin, että koko ois huonealuja. Niin tota. Siellä on linnut. Mä päästin äsken lenteleen. Ne on hyvin hämmentyneitä tilanteesta, mutta ne varmaan tottuu kohta, ne on aika yksinkertaisia eläimiä. Totta kesti kauan tajuta, niin kun ne tässä on tää niin kun käynnistysnappi tolle. Niin kun, miksi se on tässä? Mut en mä tiedä, hyvin pesee. Tässä on tiskattu lautane. Ei näy mitään. Täällä on tämmönen. Sit kun Wasabi tulee tänään, mä pääsen testaan tätä, mut tää on aika random, tästä saa niin kun ulko-oven auki vaan. Sit vois näyttää tän. Mä oon kattonut koko ajan, että tuolla on joku jätkä, mutta se olikin vaan takki. On oikeesti aika iso parveke. Täällä on parveke, mistä voi sitten hyppää, kun on paha paikka. Sitten tän oven saa tästä lukkoon. En tiedä, miksi sä laittaisit sen lukkoon, että niinku... No, voisi jonkun prankin tehdä kavereille. Ei siihen oikein muuta syytä oo. Meitsi on nyt täällä vaatekaapis, mihin voisitkin napata lapsia. Mä olin ennen siellä, nyt mä oon täällä. Mut mikään muu ei oo muuttunut, paitsi netti. Netti on nopeampi. Nyt voi striimaa, kommaa, mitä mä striimaan. Tää on kyllä vähän tämmönen itsemurhakomero, hikikomero, mutta tota... Haittaako se, jos ainoat asiat, mitä tekee himassa on koneella tai nukkuu. Joo, hei, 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 heipa, hei!